No, tässä meillä on nyt tämmöinen potilas. Tämä on Acorn A5000, mikä ei varmaan sano ihan hirveästi, mutta se on siis brittiläinen kotimikro, joka on tämän Acorn Archimedes-tietokoneen jälkeläisiä. Tämä on ollut mulla jonkun about 15 vuotta. Mä oon ostanut tämän joskus, muistaakseni vuonna 2000, eli enemmänkin. Tämä oli käytössä mulla jonkun aikaa, mutta nyt tämä ei enää käynnisty, kun mä kokeilin tätä. Rupesin sitten tutkimaan, että minkähän takia se ei sitä tee. Onpas tuolla hieno tammenterho tuolla. Sitten rupesin katselemaan, että mikähän se syy voisi olla. Täällä on vanhoja kiintolevyjä ja muita, ne tietysti, mutta ne spinnasi ihan ylös. Mutta tuolta sitten löytyi... There's your problem. Eli siellä on paristo, joka on nikkeli-kadmium paristo. Se on tyhjentynyt ja sitten se on ruvennut vuotaan. Tässä päästään nyt vähän niin kuin vahingon veräjälle sen takia, että netistä löytyy aivan hirveitä kuvia, missä näiden Acorn-koneiden paristot on vuotanut tuohon emolevylle ja silloin se on katkaissut noita traceja. Mutta se jo, että se paristo on täysin tyhjä, estää tämän koneen käynnistymisen, koska siellä on semmoinen NV-rami, mitä se paristo pitää elossa. Mutta nyt on se ongelma tietysti tässä, että tämä on aika syvällä täällä. Nikkipiuhakin tuli kuva. Niin nyt meidän pitää sitten purkaa tämä laite, että me päästään tuohon emolevyyn käsiksi. Ja siinä saattaa nyt kulua tovi. Mutta näin teemme. No nyt on otettu pois tuosta toi poduuliportti, eli se lainusportti, ja tuolta otettiin rammikortti pois. Ja nyt nähdään, siellä on meillä sitten tämä ARM-suoritin, siis tämä ihan se sama ARM, joka nykyään on joka paikassa, kaiken maailman kännyköissä ja muissa. Tämä on ensimmäinen kone, joka käytti sitä, sen takia aika merkittävä osa tietokonehistoriaa. Mutta tässä on nyt nämä emolevyn virtaliittimet, ja tässä on tämmöinen potentiaalinen paikka rikkoa tämä laite sitten koottaessa, koska niin kuin näette, niin nuo liittimet on aika samannäköisiä. Ja nyt hyvä käytäntö on ottaa tästä valokuva, vaikka kännykällä. Nyt mä saan sen tästä filmiltä itse, mutta kannattaa räpsästä kuva, niin näkee, miten ne oli paikallaan, niin sitten ei tule mitään ikäviä yllätyksiä, jos sattuu, että ne liittimet meneekin toistensa paikoille. Muuten tässä ei nyt pitäisi olla mitään kummallista, että kun mä saan ton noi liittimet irti, niin tän emon pitäisi tulla täältä pois. Katsotaan, käykö näin. Näin, nyt meillä on tää emolevy tässä. Tuossa nyt näköjään on yksi myös kondensaattori aika huonossa hapessa, se on ihan litistynyt. Niin mä luulen, että me vaihdetaan myös se tässä samalla. Periaatteessa jos olisi nyt niin kuin haluaisi hifistellä, niin nämä kannattaisi kaikki vaihtaa, mutta nämä ei ole pullistuneen näköisiä, joten en tee nyt niille vielä mitään muuta, kokeilin ensin lähtisikö tämä elämään, mutta nyt tässä nähdään tämä varsinainen ongelma, mikä täällä on. Eli tämä paristo, se on vuotanut ihan kunnolla, ja jos se olisi saanut vielä vähän aikaa olla tässä, niin se olisi vuotanut tähän kellomoduulin ympärille, ja tässä on sitten pahoja asioita. Olen nähnyt kuvia semmoisista emoista, mistä tämä on kokonaan syöpynyt, ja sitten pitää rakentaa erillinen kellomoduuli ja laittaa se niin kuin joutuu sitten vetämään lankoja. Periaatteessahan se tehdään siis niin, että mitataan, vaan niin kuin katsotaan skematiikoista, jotka onneksi löytyy verkosta, että mistä pinnistä pitäisi mennä mihin. Vedellään hyppylankoja suoraan sinne emolle. Sitten jos se on kokonaan soseena tosiaan, niin sitä pitää koota ne erikseen semmoiselle veroboardille ja sitten jumperoida ne niihin pisteisiin tänne. Mutta nyt tässä onneksi tosiaan käy niin, että sitä ei tarvitse tehdä, vaan ainoastaan irrotetaan toi kello tai kellon paristo, ja sitten putsataan ja vaihdetaan toinen tilalle. Sitä siis seuraavaksi. Joo, nyt toi hakko on lämminnyt, toi valo on sammunut, niin lähdetään katsomaan, irrottaa noi juotokset tuolta pohjasta, sitten katsotaan paljonko muuta väkivaltaa pitää tehdä, että toi lähtee irti. Mutta nyt periaatteessa
tässä se kuvaankin vielä, niin tuota tuosta vaan painetaan siihen tuota noin ympärille. Ja sitten tuolta päästä noin. Aika siististi lähtee, mutta katsotaan. Noin tuossa näkyy, että se aika hyvin se nyt lähti se juotostina, mutta toi on niin mätä toi parista tuolta toiselta puolelta, että saa nähdä miten se suostuu irtautumaan, mutta periaatteessa se on nyt tosta irti. En halua todellakaan koskea siihen, joten otan noilla pihdeillä kiinni. Katsotaan. Joo. Toi pää lähti nyt ainakin. Tää toinen puoli tuntuu olevan, että se on niin syöpynyt toi, että se on sen takia. Ja tässä tämmöinen yleinen suositus, että pöydällä kannattaa olla enemmän tilaa kuin mulla on, koska silloin esimerkiksi ei tarvitse pitää tätä kuumaa tinaimuria niin, että se roikkuu tuossa pöydällä huonosti. Mutta nyt, success! Nyt se putosi sieltä ja niin kuin nähdään, niin noi reijät on ihan siistit. Ja katsotaan sitä toista puolta sitten, miltä se näyttää. Siinä on pientä tuossa. Pientä tuommoista syöpymää, mutta ei missään semmoisessa, mikä vaikuttaisi mihinkään. Noi paikat on ihan ehjät. Ennen kaikkea se, että se ei ole vuotanut tälle alueelle, niin mä sanoisin, että tämän koneen ennuste on aika hyvä. Mutta samalla kun oli puhetta tuosta yhdestä kondensaattorista, niin ehkä 220 mikro ja 16 volttia. Mä luulen, että mulla on tuommoinen tuolla, niin vaihdetaan se nyt saman tien. Kuva löydetään paikat. Joo, siinä onkin tuommoinen muovinen riseri tuossa vieressä. Se on syytä ottaa pois, koska toi hakko saattaa sulattaa sen. Nipsautetaan se pois. Pitäisi saada paremmin kiinni tuolta kääntöpuolelta. Nämä on joskus vähän semmoisia kerta-asenteisia, että kun ne on painettu kerran tuohon, niin sitten niitä ei ole tarkoitettu pois otettaviksi. No, luulisin, että sen pitäisi pystyä saamaan. Joo, tulee tältä puolelta vetämällä. Hyvä. Nyt on vähän enemmän tilaa, eikä tarvitse pelätä trikkoa. Niin, tästä nyt sitten vaan katsotaan, että okei, tuossa on toi, tuossa on toi, helppo. Ja tässä nyt näkee yleensäkin tämmöisen tämän ikäisen emolevyn tilanteen, että tässä vielä pystyy työskentelemään. Mutta sitten kun mennään uudempiin monikerrosempoihin, niin sitten loppuu kyllä ainakin omat taidot. Mutta niin kauan kun näitä pystyy laittamaan, niin näitä tehdään. Mutta imas taas toi konkka tuosta nyt irti vielä kanssa. Ja tässä kohtaa sitten vielä niin kuin kaksoistarkistetaan, että ollaan menossa oikeaan paikkaan. Ihan siististi lähtee. Toinen pää saattaisi irrota nyt jo heti. Tässä on sitten se vaihtoehto tosiaan, että jos ei tästä ei lähde helposti näin keikuttelemalla, niin sitten voi katkaista noin toiselta puolelta, kun tuossa on tuollaiset pitkät jalat. Kun sitä komponenttia ei ole kuitenkaan laittamassa sinne takaisin, niin voinkin näyttää se, mitä se tehdään. Eli helpottaa sitä poistamista. Napsautetaan tuosta ihan sivuleikkureilla poikki. Noin, niin nyt sitten voidaan ottaa pihdillä kiitosta toiselta puolelta. Ja se tulee aika helpostikin. Tuntuu olevan aika irti. Se tulee läpi siitä tuolle toiselle puolelle. Noin. Toi toinen puoli ei ihan vielä tuu, joten lämmitetään sitä pikkusen lisää. Noin.
ja laske niin päin, että yritetään vetää se tuolle toiselle puolelle. On se, kyllä se käytännössä on irti jo, mutta se vaan joku pieni paikka tuossa nyt vielä kiukuttelee. Noin. Nyt se lähti siitä ja niin kuin näkyy, niin tota, ei tullut mitään vaurioita, vaikka olikin tämmöstä ghetto repairs, niin lähti ihan nätisti molemmilta puolelta. Ja tässä on niin kuin olennaista on se lämpötila, että ei liian kuumalla. Jos painatte, että jo tälläkin on jo, että 500 astetta, että jes, että enemmän on paremmin, niin sehän vaan polttaa se kaman tuosta emolevystä läpi. Ja sitten noin nousee noi pädit ja muut. Ja siinä kannattaa niinku, näitä kannattaa säästää viimeiseen saakka näitä pädejä, niin että rikkoo sen komponentin vaikka siitä ympäriltä, koska sen pystyy aina juottamaan siihen takaisin. Mutta sitten kun rikot kerran sen pädin, niin sitten siitä tulee sellainen hirvittävä askartelu, että mistä mä nyt rakennan tämän kontaktin uudestaan. Eli itse olen ottanut sen, että vaikka rikon sen osan siitä ympäriltä, kunhan saan sen pädin pysyyn ehjänä, koska niitä on pahuksen ikävä korjata. Mutta tämä onnistui nyt. Ihan kun tämä tietäisi, että tätä filmataan, niin tuota, siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Joo, nyt meillä on tässä tämä systeemi ja tota, saatte huomata, että tähän kuvaan on ilmestynyt yksi esine lisää. Ja se on sitruunamehu. Ja se liittyy asiaan sillä tavalla, että nyt tässä on tämä pariston, mistä mä otin sen akun pois. Ja tuota, se näkyy, että siinä on tuommoista töhnää. Ja on hyvin todennäköistä, että se on sitä elektrolyyttiä sieltä pariston sisältä. Se on emäksistä. Niin silloin se kannattaa neutraloida ennen kuin sitä rupeaa puhdistamaan. Ja tässä tapauksessa, kun tämä on nikkeli-kadmium ollut, niin se käy helposti sillä, että otetaan vähän sitruunamehua, jossa on sitruunahappoa, ja tuota, töpötellään sitä pikkusen tuohon. Mä en usko, että vaikka tämän jättäisi välistäkin, että se lopputulos olisi mitään kauheaa, mutta tuota, se ei sitä haittaakaan ole, paitsi silloin on haittaa, kun se tiputtaa tuohon suottanaikaisesti, mutta joku ei ollut ruvannut tuota nyt ihan oikein kiinni tuota purkkia. Mut pyyhitään toi tuosta samalla pois sitten. Nyt meillä on tuossa sitä vähän tuossa, niin otetaan ne rähmät siitä pois tuolla sitruunamehulla. Ja niin kuin näkyy, niin tuota, tässä on nyt käynyt kyllä tuuri meillä, että tuota, ei tässä ole oikein mitään. Mitään vaurioitakin lähti tuosta ihan heti, mutta näin välttämättä ei olisi. Sanotaan ihan pikkusen aikaa olla. Sitten otetaan tota IPAa, isopropyylialkoholia, ja pyyhkästään se pois. Tämä on muutenkin kauhean pölyinen tämä emo, mutta hoidetaan nyt nämä hätäisimmät asiat ensin. Joo, nyt se on saanut hetken aikaa siinä muhia se sitruunamehu, niin pyyhkästään otetaan tuoltakin samalta toista reunasta, kun se tippui siitä pullosta sinnekin. Niin. Tässä nyt ei sitten mitään, pyyhitään vaan pois. Noin. Joo, jotain ihan pientä syöpymää voi olla, että on tossa, mutta ei mitään, mikä nyt oikeastaan vaikuttaisi kyllä millään tavalla. Ja täältä, tämä on kääntöpuolta, niin hyvin irtoa täältäkin kyllä. Laitetaan vähän vielä lisää sitä siltä varalta, että tossakin on sitä sitruunamehua valunnut. Ja tämä siis vaan sen takia nyt tässä, tämä nyt oli varmaan varotoimi, mutta jos sitä oikeasti olisi sitä elektrolyyttiä tuossa, niin se ei välttämättä riitä sen poistaminen siitä pinnasta, vaan se saattaisi jatkua se vaurioituminen siellä. Niin sen takia on ihan hyvä ajatus neutraloida se. Tuohon reunaan tipahti sitä myös, niin tulee sekin nyt poistettua. Noin. Tämähän on silleen, IPAlla voi puhdistaa myös aika huolettomasti sillä, että antaa se haehtua, koska se ei jätä siihen mitään jäämiä siinä haehtuessaan. Se poistaa aika paljon niitä epäpuhtauksia siitä pinnasta. Että
Näin. Yksi konsti on sitten se myös liittimen puhdistamiselle, että laittaa sitä hipaa, sitten ottaa sen mikä siinä nyt olikin ja painaa sen siihen kiinni ja irrottaa ja painaa kiinni ja irrottaa, niin sitten sekin jo parantaa sitä kontaktia. Täällä nyt on näköjään jotakin tuommoista kuvan kaltaista tuossa pinnassa, niin todennäköisesti ei ole sietää tosi hyvin kaiken näköistä. Joo, seuraavaksi katsotaan, olisiko mulla sitä kondensaattoria tuohon sen litistyneen tilalle. No joo, nyt iski tämmönen hyvin yleinen ongelma, mikä monesti tulee, että tässä oli tosiaan 220 mikrofaradia ja 16 volttia. Ja siis tämä ensimmäinen arvo on se kapasitanssi, eli paljonko se varaa, ja toinen on se, paljonko jännitettä se kestää. Ja sitten kävin tässä läpi nyt, mitä mulla on. Ja mulla oli kyllä 220 mikrosia täällä varastossa, mutta ne oli vaan 10 voltille. Ja se ei ole nyt sitten hyvä. En uskalla ottaa sitä riskiä, että se ei kestäisi. Mutta tässä on onneksi nyt tämmöinen mahdollisuus, että voidaan tehdä Frankensteinin kondensaattori. Eli tässä on 200 mikrosta. Ja nämä on 25 voltille. Ja nämä voi kytkeä rinnakkain. Ja silloin niiden summa on yhteensä 200 mikrofaradia. Ja kun tässä lukee nämä toleranssit, eli voi olla -10% kautta +50%. Eli tämäkin voi olla sinällään jo 200 mikronen itsessään tai 300. Eli tämä ei ole niin tieteellisen täsmällistä. Mä olen aivan varma, että jos mä paan tästä kaksi rinnakkain tällaista, niin se toimii paremmin kuin tämmöinen yksi, joka on saanut kauhean vekin kylkeensä. Joten nytpä sitten virittelemme tämmöisen tässä. Ja tässä on nyt tärkeää muistaa sitten se, että tosiaan kondensaattorissa on nämä navat niin, että plussa, ja nimenomaan tämmöisessä elektrolyyttimallissa, että plussa on tämä pitkä ja miinus on tämä lyhyt, ja se lukee myös tuolla emolla. Ja ei ole tosiaan edes harjoitusmielessä syytä kytkeä niitä väärinpäin, koska tuloksena on joko täysin väärin toimiva laite tai parhaassa tapauksessa se, että se tulee moikkaamaan se sisällä oleva elektrolyytti sieltä. Mutta yritetäänpä leipoa tämmöiset nyt tuohon emolle seuraavaksi. No siinä se on. Se ei ole kaunis, mutta mä todennäköisesti väitän, että se todennäköisesti kestää sen, mitä nämä muutkin tai pidempään, ja ajaa varmasti asiansa, se ei ole lainkaan niin tarkka. Tosiaan tärkeää huomata se, että noi on nyt solmittu yhteen, noi plussat ja miinukset, ja ne ei kosketa toisiaan. Nyt mä laitan tuohon sitten, juotan noi kiinni ja sitten tämän toisen nämä jalat tänne emolle ja katkaisen noi ylimääräiset tuosta seuraavaksi semmoista. Ja nyt kun toi juotin lämpiää, niin otetaan flukseri käyttöön, eli siis juoksutetta. Laitetaan tuohon ja se parantaa ton juotostinan sulamista ja kaiken kaikkiaan helpottaa elämää huomattavasti. Saa sen tinan tarttumaan paremmin ja näin. Nyt meillä on 350 astetta ja sitten katsotaan, mitä tästä saadaan aikaiseksi. Pyritään vielä pitämään se tässä kuvassa jollain tavalla. Tuolta nyt sitten. Noin. Ja sitten toi toinen puoli, se voisi olla paremminkin yhdessä noin tossa, mutta riittää toikin nyt varmaan. Yllättävän hankalaa tehdä tätä, kun samalla kun yrittää katsoa, että se näkyisi vähän tuossa kamerassa jollain tavalla. Noin. Se on nyt riittävän hyvin kiinni. En sammuta vielä, pannaan tää vielä kiinni tuohon emolevylle tää abominaatio. Mutta nyt otetaan tuosta sivuleikkurit ja sit muistetaan, että kummat mä ajateltiin laittaa sinne emolle. Mä luulen, että ne oli nää taivutetut. Nipsastaan noin ylimääräiset pois. Noin ja... Noin. Nyt meillä on tämmönen hirvitys, joka on 200 mikrofaradin konkka.
otetaan tää emolevy täältä ja se oli tossa se paikka. Ja nyt on sit viimeinen hetki katsoa, että ne plussa ja miinus tulee oikein. Ja plussa tonne ja miinus tulee tonne. Hienosti istuu. Pidetään paikallaan tota, katsotaan kääntöpuolta. Käännetään hiukan noita jalkoja niin, että se pitää sitä vähän paikallaan, koska muuten loppuu kädet kesken. Ja sitten taas tuota noin, niin sanotaan sille vähän tuota fluksia, että se juoksuttuu se tina paremmin. Onpa se nyt tiukassa se korkki. Noin ja noin. Ja nyt sitten juotetaan kiinni. Yllättävän pieni paikka, mihin ottaa se tina kiinni tuossa, mutta näyttäisi tuonne onnistuva jollain tavalla. Tässä on vähän niin kuin se, että ei liian vähän sitä tinaa, mutta sitten ei myöskään semmoista hirveätä palloa siihen mielellään. Katsotaan, miten onnistuttiin. No. Näkyisikö vielä sinne kameralle jotain? Näkyy jotain. Hyväksyn itse tämän. Jope ei välttämättä hyväksyisi, mutta se on nyt kiinni. Napsautetaan nuo ylimääräiset pois. Noin. Tsekataan vielä tuolta. Se on hirveä, mutta se palvelee nyt tarkoitustaan siinä. Tämä on kyllä kamalan likainen tämä. Ei mua muuten, mä taidan putsata sitä vähän tuossa ennen kuin mennään eteenpäin. Nyt, ja tää on nyt hyvin tyypillistä tällaisille säädöille se, että tapahtuukin jotain semmoista, mitä ei ole voinut odottaa tai joutuukin tekemään jotain muuta. Mä en ollut millään tavalla valmistautunut tähän kondensaattorin vaihtoon, sen takia mulla ei ollut varaosaa siihen, mutta nyt siihen on leivottu tommonen, mikä varmaan toimii ihan riittävästi. Mut nyt sitten tää varsinainen kelloparisto juttu. Eli se alkuperäinen oli nikkeli-kadmium 3,6 voltin batteri. Ja tuota, nykyään ne on näitä nimhejä, eli nikkeli, metalli, hydridi. Ja tuota, näissä on se hyvä puoli näissä nimheissä, että ne ei tuota, no, niin vuoda samalla tavalla. Huono puoli on se, että tähän nyt suoraan ollut niin kuin samanlaista tilalle. Mutta kun katsotaan tätä emon paikkaa, niin siinä on vähän niin kuin mahdollisuutta juottaa moneenkin paikkaan. Eli näette tosta, niin tuolla on noin plussa jalat. Ja niitä oli kaksi siinä, mutta ei siinä ollut mitään muuta syytä kuin pitää se paikallaan se. Ja tuolla on sitten miinusta, niin niitäkin on kaksi eri paikkaa. Eli tässä on nyt ajateltu, kiitos Acorn, tässä on mietitty tätä asiaa, niin pystytään vähän soveltamaan. Niin mä hommasin tämmöisen Nimhi-kennon, ja nyt pitää mainostaa sitten tamperelaista liikettä. Mulla oli tää jo ostoskorissa tuolta internetistä, että 14,90, että no vähän on kallis, mutta pakkohan se on ostaa. Ja sitten ajattelin, että hitsi, että Rautatien kadulla on se paristoliike. Käynpä kysymässä siltä tyypiltä, olisiko sillä. Yleensä sillä aina on, kun mä käyn jotain kysymässä. Niin olihan sillä, se teki mulle nämä, siis stanssas nämä päät tähän ja kympillä kaksi. Eli aina se internet ei ole se halvin, kannattaa myös tukea paikallisia yrittäjiä. Nyt meillä on tässä tosiaan tämä, ja se oli näin, että tämä puoli on plussa ja tämä on miinus, niin sitten me voidaan mallailla se tähän tuota noin, niin että toi olisi toi plussa tuolla vaikka, ja miinus olisi tossa, niin sehän istuu siihen, kuulkaa, komeesti. Nyt me vaan sitten juotetaan se siihen kiinni, eikä siinä ole muuta tarvetta. Eli tuosta taitellaan hiukan noita jalkoja. No, tarvitsikohan se jotain, että se pysyisi tuolla paikallaan. Ehkä. Tai sitten vaan asetellaan tää levy niin, että se painaa sitä. Mä oon tuohon jotain työkalua vähän päälle. Joo, se pysyy tossa ihan hyvin. Sitten otetaan taas tämä fluksi. Tarjoillaan sitä vähän tonne. Ja ei muuta kuin juottamaan.
Näin. Sinne jäi pikkuset tommoset korvakkeet, mutta ne saa jäädäkin. En rupee niitä trimmaamaan. Nyt se batteri on siinä. Plussa on tuolla. Miinus on tossa. Ja se on paikallaan. Eli ei tässä on nyt sitten muuta kuin, että me kootaan tää. Ja sitten semmonen lievä kylmä rinki pyllyn alla kokeillaan, että lähteekö se starttaamaan. Nyt myös muistetaan laittaa tää tuki tänne takaisin paikalleen, joka irrotettiin aiemmin. Onkin yllättävän tiukka. Noin. Eli kolvi pois päältä. Naks. Ja sitten kootaan laite takaisin. No nyt on sitten totuuden hetki. Ja nyt tää on ihan lavastamaton tilanne. Mä en tosiaan oo kokeillut toimiiks tää kone. Tää on vähän yläkanttiin nyt siitä, mitä mahtuu tähän pöydälle. Että piti laittaa se tolleen pystyyn tohon. Ja kuori on auki sen takia, että mä en yleensä laita kuorta kiinni, jos se on vaan sisältä niin kuin sähkösuojattu. Ennen kuin mä oon nähnyt, että tapahtuu jotain. Ja toivon, että laitoin noin kiintolevyjen levyasemien johdot oikein. Ja tuossa nyt on vanha näyttö, joka periaatteessa kuvaan pitäisi tulla. Sen mä tiedän, että jatotaan näppis tästä ja pitää painaa deletee siinä alussa, koska siellä on nyt se CMOS tyhjä. No, katsotaan. Jotain tapahtuu. Pidetään deletee pohjassa. Nope keyboard present auto booting supervisor. No, hei. Hyvä puoli on se, että tää lähti, mutta huono puoli on se, että se ei tajua tätä näppistä. Minkähän takia se ei tajua näppistä? Ja kuitenkin se otti tuon resentin tästä näppiksen johdosta. Okei. Okay. Se ei ole totaalisen kuollut siellä. Rammit näkyy oikein ja jotain tapahtui. Mutta nyt pitää selvittää, minkä takia toi näppis ei toimi. Ja uusi yritys. Jotain tapahtuu, kun mä painan resettiä. Mutta ei kuitenkaan nyt ihan sitä, mitä mä haluaisin. Tää on jossain määrin kuitenkin toiveita herättävää. Pitää tutkia, ehkä jotain on väärin. Joo. Mä tässä nyt selvittelin muutaman asian ja nyt vaikuttaa siltä, että tämän No Keyboard Present virheen aiheuttaa se, että tuolla on yksi sulake tuolla emolla, joka on palannut. Ja mun mielestä se oli kertaalleen jo vaihdettukin, mutta nyt pitää siis mitata se, onko siinä sulakkeessa eloa vai ei. Mutta tämä tarkoittaa nyt sitä, että se jää seuraavaan jaksoon, koska nyt on päästy jo siihen, siitä, että tämä antoi täysin mustan ruudun siihen, että se antaa oikeat muistit ja se niin kuin nousee. Eli tämä kone ei ole enää totaalisen kuollut.
mikä on edistystä. Mutta seuraavassa jaksossa paneudumme siihen, löytyisikö tuohon joku ratkaisu. Tällaista siis tällä kertaa ja kiitoksia mielenkiinnosta, jotka jaksoivat katsoa loppuun asti. Jos on hyviä vinkkejä, niin otan niitä vastaan. Jos on moitteita juotostaidoista, niin en ota niitä vastaan. Kannattaa kertoa jollekulle, jota kiinnostaa. Mutta katsotaan ensi kerralla, saataisiko tätä henkiin tätä laitetta vielä tästä seuraavaan vaiheeseen. Moi moi!